Aika pidon jännää, sillä pakko sanoa. Aasian pätkä loppu siihen, ja nyt ollaan Australiassa, Pertissä. Meidän kuulee, että täällä olisi mukaan vain 10 astetta lämmintä, eihän se voi olla totta. Se on kyllä joku mikään, en minä tarkoita täällä mitenkään. En tiedä. Pitää katsoa. Perkele. Saavuin Pertiin ja eihän minä tajunnut, että täällä on näin kylmä. Onks tää hölmö? Tämä on niinku Suomessa ois. Mulla on 10 astetta lämmintä tällä hetkellä. Majoitus maksaa mitä 16 dollaria, se on jotakin 12 euroa yöltä. Ei se nyt niin hirveesti oo, mutta on se kuitenkin aika paljon. Tässäpä tätä nyt pällistellään sitten. Tämmöstäpä tämä on. Kyllähän tästä tulee melko seikkailu, voin sanoa tästä Australian osuudesta nyt. Bussimatkasta selvittiin ihan heittämällä, mutta on tämä vähän kuumottavaa kyllä tällä olla. Tyhjä on kaupunki ja iso kuin mikään, ihan kuin Helsinki. Kamerasta loppuu akku ihan juuri, niin laitetaan kiinni. Kattokaahan meikällä uutta kudetta vähän päällä. Kävi jostain uudet farkut. Piti laittaa uudet farkut, koska eihän sitä muuten kehtää töitä lähteä hakemaan rikkinäisessä sortsessa tuolle. Uudet kengätkin tilasin Balilta. Täällä on viimeinen aski tupakkaa tässä menossa. Ja voin sanoa, että on aika hyvä ympäristö lopettaa röykaaminen, sillä yhden ainoan tyypin on nähnyt polttavan tupakkaa tämän kahden päivän aikana nyt. Ihan semmonen tulee tosi synteinen olo, jos sytyttää röökiä. On vähän semmonen jännä olo, koska rahaa täällä tosissaan kulunut. 150 on mennyt nyt kahden päivän aikana jo. Koitan ruuasta tinkiä. Hostelli on tämmönen. Eilen kun tulin tänne paikkaan, niin jengi oli naamat tuossa heti ove eessä. Portassa oli joku sammuneena, vessassa oli joku sammuneena ja ei täällä kyllä jengi tee yhtään mitään muuta kuin ryyppää ja kaikki on australialaisia. Tälläkin hetkellä ne on tuossa kakkoskerroksessa tällä hetkellä. Kaikki on ilman paitoja kasvomaalauksessa ja kello on tällä hetkellä 12 päivää. Heti aamu 9 ne alkoi kittaamaan siinä jotakin. Mikä se couchsurfingin paikan seuraavaksi 3 päiväksi nyt. Me johonkin jonkun jätken luoksessa on semmoinen vanhempi papparainen, niin sillä on joku paku takapihalle, jos se on. Menen sinne joksikin aikaa kattelemaan. Pakkohan sen sanoa, että kyllä tässä joutuu vähän meikäläinenkin aktivoitumaan nyt, että viimeiset 6 kuukautta on melko lonkkaa heitetty, niin on tämäkin päivä mennyt ihan työpaikkojen haussa ja pankkitunnukset pitää hommata ja kaikenlaista juttua pitää tehdä tosi pieneen aikaan, koska täällä maksaa tosissaan asua. Mulla on käynyt myös mielessä ostaa paku itse täältä ja asua siinä, mutta sitten taas siihen tulee kaikki ne semmoista ongelmat, että miten sitten pakusta kävet töissä, jos tarvitsee suihkua ja tälleen, että pitää vähän vielä pohiskella noita juttuja. Kun jätkä sanoi just hyvää vinkin jostakin, tuolla on kuulemma Esplanadin puis. Sen takana on kuulemma joku semmonen paikka kuin Little Creatures, ja se on semmonen pubi, johon kuulemma näyttää paljon backpackereita töihin, ja niillä on kuulemma aina töitä tarjolla, niin en tiedä. Täytyy varmaan ihan mielenkiinnosta käydä siellä kurkkaamassa. Jäätävän kokoinen kaupunki. Tästä on 20 kilometriä, on keskusta ja tämäkin on vähän. Tässä on paha, kun mekin pääsin editoimaan videota oikein pitkään aikaa. Nytkin tuolla hostellilla, niin siellä ei osuisi töpseleitä. Siellä on keittiössä ainoastaan töpselit ja nekin on tosi rajallinen määrä, niin kuin
justiin sen kameran ladattua akuun, mutta ei paljon muu onnistunut, niin vähän vaikkei toimia. Mutta videoita on kuitenkin kuvaillut ihan normaalin tahtiin, niin tämäkin tulee teille nyt ainakin viikon kaksi myöhässä varmaan. Vähän se kyllä ahdistaa, kun tuli näin sivistyneeseen paikkaan, niin koska täällä ei voi enää niin kuin näyttää ihan resupakalta, kun muuten jengi kattoo sille vähän pyöreänä, että kuka se tuommoinen jäpä on. Nämä hinnat on tosissaan melko härskää niin kuin suomalaisenkin makuun. 4 euroa kilolta pottuja vähän ja täältä löytyy banaaneja. Ja huomioikaa, tämä on halpa kauppa, tämä on supermarketti. Löytyy ainakin halpoja porkkanoita, otetaan porkkana. Piru, kun nämä koukuttaa näihin kileiden vehkeisiin. 15 euroa maksaa aikaa tuo ekaa pakettia, mutta sitten jos tahtoo teriä ostaa esiin 4 kappaletta, niin 30. Toisaalta jos tää ottais tuommoisen, niin sitä riittäis koko viikoksi ruokaa. Tässäkään on mitään vitu järkeä, että kananmunat maksaa niin helvetisti. Onneksi meikä tietää, mistä tulee hyvää ruokaa. Se on 80 sentin tonnikalasta. Ja nuudelipussista, joka maksaa 60 senttiä, eli vähän päälle euron yhteisintä ruoan. Täytyy sanoa, että ilman tällä periaatteessa niin on tosi raikastava ja siis tulee melkein herkkä olo ihan kuin niin samantyyppinen ilma mitä Suomessa on. Tosi raikas ja täällä olisi niin vitsin hyvä skeitata oikeesti. Muutenkin täällä jengi skeittaa todella paljon ja täällä tiet, kadut on tasaisia, ihan uusia. Täällä on siis tänään on St. Patrick's Day, Pyhän Patrikin päivä. Vitsi, kun meikä on tosi... Mäkin tiedä, miten meikä ulosanti on niin laiska. Tuntuu, että sitä on niin laiska, vaikka sitä yrittää olla niinku olematta. Eipä tule maahan mitään. Tällaista nyt pöljänä toljetetään, että kun eihän mulla riitä perisee edes juua Täällä halvempi kalja oli $3 luokkaa, eli jotakin vähän päälle pari euroa. Ja nekin piti ostaa päkeissä, että siihen hintaan sai tyyli. Ja ei mulla riitä perisee. Mutta kyllä näillä tyypillä täällä riittää. Kaikki on ihan hulluna. Tänään on se St. Patrickin päivä, niin sen takia aina niin hulluna olla. Mutta minä olen täällä dormissa varmaan Ei tässä muualta varmaan kun alkaa nukkumaan, kello on 6 illalla. Muu ei auta. Ei pysty edes tietokoneella olla, koska tässä dormissa ei ole sähköpistokkeita. Joka on nyt helvetin hieno homma sekin, koska pitäis tosissaan noita töitä sun muita päästä hakemaan ja muutenkin kaikkea. Videoita päästä editoimaan ja muuta systeemiä, mutta ei. Ei niin, ei. On kummaa. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi. Beautiful. Meillä on täällä sähköt täällä kämpässä ja kaikki herkut ja justin tuo Nikki on tuossa hakemaan meikkiä ja mennään tätä vettä iltaa jonkun sen kaverin kämpille. Kyllä tää tästä.